Hyvää huomenta, rakas katsoja etukamerilla nyt taas. Lenkkiraportin aika, olisiko? Lenkillä käyty. Uusi sarja alkaa, lenkkiraportti. Nojaa tuolista. Mutta sitä ennen sokeria palautumista varten, niin kuin minä silloin selitin, niin tämä maailman herkullisimmat suklaat, niin Vaajakoski artisaani, niin otetaan sieltä yksi sokeripommi. Tää on kyllä aika hyvä tää marmoroitu mutakakku. No löysi. Joo, mun on aika kova nään tunne, että se on. Joo, elikkä lenkkirapsa. Sokeria vähän. Tai että sitten on vielä tässä tämmönen pieni sokerijuoma. Seiti on. Mulla semmonen mielikuva oli joskus aikana sit jostain, että liikunnan jälkeen, että palakkari, että niin on pitää sitä olla sitä sokeria. Se on normi palautus juomassakin siltä ajan. Mutta kun mulla on vaan tuo pelkkä proteiini. Jauhe, tuossa maijon kanssa, niin sokeria. Tai sieltä niin se anabolia, insuliini. Aika heikolla jäällä nyt tässä tietämyksessä, mutta joten se siihen vaikuttaa. Ai vitsi, tää on hyvä tää. No niin, eli mä laitan se tuohon vaikka. Eli 12,5 kilometriä. 1,5 tuntia rauhallista vauhtia. 8,2 kilometriä tunnissa keskinopea. Vasta tuuli vuokattiin tenettiin mennessä. Ja alku tuntui ihan kauhealta. Aamulla heräsin virkkeen, että tää on hyvä tälleen, johon kahvit oli virkkeen. Olo sitten pikkusen ennen tuossa lähiä. Sitten tuli semmoinen vähän niinku kummallinen nuhainen räkä alkoi valluun ja keuhkossa tuntui. Sitten tuossa pikkusen pihalla hiihin hölkyttelin, niin se niin kyllä aina tuntuu, että keuhkossa ei joku, ei ihan niinku 100% hengen kulku. Sitten Salmelan koululta lähdin hölkyttelemaan ja raskalta se tuntui jaloissa ja keuhkossa, että se ei kule henki, mutta siitähän se lähti sitten kulkemaan. Otetaan samalla koksut. Erittäin tappista. Sitten juurihoitohammas, joka on tässä oireillut viime päivät, niin paineen tunnet tympäsi, vastatuuli, kylmä. Ja sitten alkoi jo tuossa Tokmannin kohdalla itse asiassa tuo virtsahätä oli niin voimakas, tuntui, että tullut kusi housuun. Ihan oli semmoinen, että nyt heitetään pyyhe kehään. Kaikki oli niin hankalata. Näyttää, ei tässä jaksa 2 kilometriä juosta. Sitten sinnittelin tuonne semmoisen paikkaan, missä pystyy käymään virtsalla ja helpotti. Ja itse asiassa siitä sitten lähti koko homma. Hammaskipukin hävisi siihen samma. Tarinan opetus on se, että ei pidä aina luovuttaa. Sitähän se aika rullata ihan sitten kevyeltä ja hyvältä tuntuu. 6 kilometriä. Muokattiinpä ja siellä kääntöjä. Semmosta. Tämmönen tarina tässä. Ei nyt mitään ihmeellisempää, mutta olihan se taistelu voitto. Nyt on mahtava fiilis. Pitäisköhän se toi hammashomma ruvennut vähän tympäsemmän jo toiselta. Mutta kivusta nautintoon on matkaa pelottavan vähän, eikö se Apulanta laula? Että toisaalta toukokuussahan se on jo se aika, että kannattaako tässä nyt hätteillä. Nukuttuu kuitenkin saapi jotenkuten. Mitä ne lenkit olisivatkaan ilman hammaskipua? Ja just mietin sitä, että sitä jotenkin on ehkä vähän niin kuin tykästynyt siihen pieneen paineen tunteeseen siellä juostessa. Joo, tämmösiä pohdintoja tässä. Sitten roteviiniä. Mutta ei kai siinä. Tämmöstä. Mielessä kummittelu on jo kesä. Pääsee polokkoille.
kannattaa tehdä joku pitempi reissu sitten. Sitten kun sais vielä ne sauvat joskus hommattu. Ja mun olet expensive semmoset taitettavat. No, katsotaan. Ei heti vahtaa vaikka taivaasta, jos on tarkoitettu. Mutta tämmönen lenkkirapsa.